Friendly go! Yks pois. Vissiin toinen pois. Yks. Pari eteen, niin leffateatteri. Yks pois. Oi, hyvä, osuit. Mä en tiedä, saik mä sen. Saattaa olla, että mä sain sen. Kato väliin sitä lastauslaitarin puoltakin. Joo, muista, että siellä on kaksi omaa sit. Yksi pois. Pääsis päätyy? Peli seis! Peli seis! Mitä kävi? Seinä vallattu! Ei kun olis tuutanut peli ohi!